better. Siellä vilkuttavat lähes koko Euroopan ja ainakin Jari Sillanpään voittajasuosikit. Niin ajatelkaa semmoista paikkaa, missä on aina lämmin vastaanotto. Siellä on maukkaat piirakat ja iloinen tanssirytke. No, semmoinen paikka löytyy Buranovskien kylän mummojen luota. Nämä udmurtin kielellä laulavat isoäidit ovat esittäneet kyläläistensä iloksi jo vuosia. Muun muassa Beatlesia, Shocking Bluta ja Queenia. Ja nyt he ovat valloittamassa eurooppalaista viisuyleisöä tuohivirsuissa. Nämä Buranovskiye Babushki isoäidit ovat täällä Bakussa asuneet kaukana kaupungin keskustasta, koska he eivät viihdy meluisissa kaupungeissa, kun he ovat ihan aitoja maalaismummoja, jotka haluavat mieluummin olla oman uuninsa kyljessä. Tällaista euroviisut ovat pitkään kaivanneet ja sitten tuli Babushkat ja antoivat